kiinnostanut ihmisen mieli ja vuorovaikutus. Ne varhaiset vaiheet on aika merkittäviä kuitenkin siinä tulevassa elämässä pärjäämisessä. Lasten psykiatriassa on mahdollisuus työskennellä hyvin monialaisesti sillä tavalla, että voit olla osastotyössä, voit työskennellä avovastaanotolla, mutta myös missä lapsi toimii jokapäiväisessä arjessa. Koti, päiväkoti, koulu. Eli lasten psykiatriassa hoidetaan 12 ikävuoteen asti eri tavalla oireilevia lapsia. Työskentelemme useimmiten tiimeissä ja moniammatillisesti, mikä tarkoittaa sitä, että meillä on lääkärit, psykologit, toimintaterapeutit, puheterapeutit sairaanhoitajien lisäksi. Olet osa porukkaa ja se tunne, että meidän työssä ei kyllä yksin jää. Tätä työtä ei voikaan tehdä yksinään, vaan tarvitaan erilaista osaamista ja työkokemusta ja ammatillisia näkökulmia. Koen, että HUS työnantajana tarjoaa hyvän mahdollisuuden vaikuttaa omaan työhön ja myös mahdollisuus olla kehittämässä hoitotyötä ja osallistua esimerkiksi erilaisten asiantuntijaryhmien kautta, että pääsee vaikuttamaan